Toivotetaan kaverit tervetulleeksi. Sisään kulmaan, joining us first in the blue corner. Mantas Tarvidas! Hyvät naiset ja herrat, häntä vastaan punaiseen kulmaan asettuu. Joining us in the red corner. Toivotaan tervetulleeksi Härmän häjy Juho Haapoja! Vaan mennä. Ensimmäiseksi esittelen ottelemme vasemmalla puolella sinisessä kulmassa. Hän on yllä vaaleanpunaisessa toustossa valkoisia raitoja. Eilisen punnituksen painoi 89,6 kiloa. Hänen ottelulistaansa kuuluu 26 ottelua, joista 17 voittoa sekä 9 tappiota. Voitosta 11 on tullut tyrmäyksellä. Hän tulee Palangasta, Liettuasta. Introducing to first fighter on my left, fighting out of the blue corner. Wearing pink with white. And weighing 89.6 kilograms. His record, 26 fights. 17 wins and 9 defeats, including 11 big wins by way of knockout. Hailing from Palanga, Lithuania, hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, Mantas Tarvidas! Ja hän vastustaa punaisessa kulmassa. Hän on hallitseva raskaan sarjan Suomen mestari. Hänellä on yllä mustat housut, jossa on valkoisia raitoja. Eilisessä punnituksessa hän pysäytti mittarin lukemiin 90 kiloa. Hän on urallaan takannut 17 ottelua, joista 13 voittoa, 2 tappiota, 1 ratkaisematon sekä 1 mitätöity ottelu. Voitosta 9 on tullut ennen täyttä aikaa. Hän tulee yli Härmästä. Ladies and gentlemen, introducing the fighter in the red corner. Wearing black with white and weighing at 90 kilograms. His record stands at 17 fights, 13 victories, 2 defeats and 1 draw. And one no contest, including 9 big wins coming by way
niin, Ripa. Kyllähän Härmähäjy on otettu hyvin Helsingin areenan valoissa vastaan ja ei voi muuta kuin sanoa, että tämän kaltaisia persoonallisuuksia hän nyrkkeilyyn kaivataan. Eli sisääntulo oli mahtipontinen ja tuo musiikki puhui puolestaan, kertoi tasan tarkkaan sen, että mistä Häjy on tullut ja tuuletukset ja karjahdukset tuossa alussa kertoi, että mistä Häjy on tehty. Suuri taistelija Vesa Korpeus, Tuusulan nyrkkeilyseuran tämän hetken vetäjä yhdessä Jimmy Saarisen kanssa, punainen paita päällä, on siellä kulmassa. Ja sitten on myös tämä Juhon brittivalmentaja, jonka kanssa hän on tehnyt pitkään töitä. Ja nyt katsotaan, kuinka Härmähäjy pärjää tässä Cruiserweightissa. Kova on vastustaja Mantas Tarvidas. Nuorten arvokisoissa 1 MM-hopee, 2 EM-pronssi. Pronssia on ollut useissa titteliotteluissa mukana ja kohdannut muun muassa Karoli Balsein vieraskehässä. Eli ei tämä nyt Häjylle ole mikään kaikista helpoin lanseeraus tähän Cruiserweightiin. Ei, kyllä mä arvostan sellaisia, kun arvokilpailussa on mitalin sellainen nyrkkeilijä ja varsinkin useamman mitalin. Ja A-juniorien Euroopan mestaruus ja maailman mestaruus, jopa, nämä on todella kovat asioita. Siellä kun mitalin saa, niin siellä pitää osata nyrkkeillä. Ja nyt mä pelkään, tai uskon, että tästä tulee hyvä ottelu. Mä uskon Haappojan ottelu, toi tollainen sisääntulo, niin eihän saa hukkaan mennä. Ilman muuta se ei jättänyt ketään kylmäksi. Kyllähän Haapoja Juho niin on hyvä nyrkkeilijäkin. Et mä uskon, että tästä tulee taas tän illan yksi hyvä ottelu. Ja Juho joutuu varmasti koville, mutta mä uskon, että pystyy kääntämään ottelun. Oi, tekikö kipeetä? Härmähäjyhän vetäisi aika vihaisesti tonne Ritilään ja näytti siltä, että taisi toi vartalokoukku tehdä vähän kipeätä liettualaisen kyljessä. Liettualainen siis on vasta 24-vuotias, eli ei näistä nuorten arvokisamenestyksistä nyt niin hirveän kauan aikaa. Ja aloitti ammattilaisuransa vuonna 2005, eli käytännössä heti junioriuransa jälkeen niin otti paidan pois ja lähti ammattilaiseksi. Tämä Juhon ottelutyyli on itseään säästämätöntä ja hän menee rohkeasti tuohon lähelle, ottaa iskuja vastaan, mutta myös viljelee niitä ja jollain tavalla tästä, kun ollaan vertailtu eri ottelijoiden tyyliä, niin Juhon tyylistä määrätyillä hetkillä tulee mieleen vähän edesmennyt Mika Kihlström, jollain tavalla semmoista samaa hurttia huumoria ja itse asiassa pelin laittamista herran nyrkkeilyssä on. Joo, kyllä Juhon nyrkkeilee minun mielestä aina sillä tapaa, että he hyvin harvaa katsoja jättää kylmäksi. Siinä on niinku semmoinen aito tekemisen maku. Ja nyt ollaan lähellä, siinä painetaan vähän niskasta ja Arvo Kivelä ei mene ihan heti tuohon tilanteeseen väliin, eli on päättänyt, että herrat ratkoo sitten itseään tämän matsin. Mutta olihan siinä nyt semmoinen paikka, kun toinen painaa niskasta ja lyö runkoa, että olisi voinut vaikka mennä vai. Joo. No, kiva varmaan laski, että tuon kaveri nyt kumartui itse liian alas siinä. Niin Mutta tässä on niinku molemmilla nyrkkeilijöillä niinku tosi meininki mielessä, että ei tässä niinku pistevoittoa haeta, että molemmat hakee kovilla lyöneillä hyvin voimakkaita asioita. Ja molemmat viihtyy tuossa lähellä. Joo. Tämä on hyvä alku Haapojalta. Ja näytti, että Haapojalla on tullut iskuihin vähän tuommoista ruutia, että tämä painoluokka sopii. Siinä oli semmoinen niin kuin vihanen veto. Joo, kyllä. Ja hän on hyvä kuntoinen, että hän on varmaan harjoitellut hyvin nyt ja keskittynyt ainakin tähän otteluun. Ja mä luulen, että pidemmällä ajalla, kun tämä painoveto on tapahtunut kovan harjoituksen myötä, niin kyllähän se alkaa näkymään. Juha Haapojalla amatöörinä 50 kamppailua. Suomen mestaruus pronssia vuodelta 2003 ja junioreissa Haapoja oli moninkertainen Suomen mestari. Ja nyt ammattilaisena takana 13 voittoa, 2 tappiota, 1 ratkaisematon, yhteisottelumäärä 17. Ja 13 voitetusta ottelusta 9 kertaa Haapoja on vetänyt kaverin katolle, eli tyrmäävää ruutia löytyy myös. Ja tästä pamautetaan käyntiin seuraava erä 8 eräiseksi. Tämä kaavailu on ottelu on kaavailtu ja tämän ottelun jälkeen siis alkaa odotus illan H-hetkelle. Silloin Euroopan mestaruus kamppailussa kehässä Amin Asikainen ja Pietro Vilchevski.
Mutta hyvä esiottelu on saatu P3 toimesta vielä nostamaan tätä tunnelmaa. Ja tässä kaksi tällaista lähiottelu-spesialistia viihtyvät tuossa lähellä ja rouhivat lyöntäjä tuonne kylkeen ja koittavat nostaa sieltä lyöntäjä myös yläkertaan. Aika samanlaisen voimatason omaavia kavereita. Jollain tavalla tuntuu, että vähän terävämpi on Haapojalla isku. Kyllä joo, ja aika hyvin osuvia. Haapoja pystyy suojaamaan olkapäillä hyvin. Hyvin, ja itse omat osumat niin on aika teräviä ja puhtaita. Ja varmaan valmentajan kannalta niin tällaisen otteluluonteen, mikä Haapojalla on, niin se on aika ihanteellinen. Eli ei turhaa rutista eikä anneta periksi, vaan taistella loppuun saakka. Hyvä vasentolkku siinä Haapojalla. Harmi vaan, että ei pääsy heittämään jatkoja. Ja nyt Haapoja koittaa oikea kylkeä sieltä, nostaa vasemman ylös ja nyt terävä vasentolkku. Eli kyllä näidenkin iskujen on pakko pikkuhiljaa alkaa liettualaista pehmittää. Erittäin hyvä vasentolkku Haapojalla ollut tässä ottelussa, ja näkee selvästi, että sitä on kovasti harjoiteltu. Se lähtee niin puhtaasti ja terävästi, ja jollain hetkellä niin se saattaa osua nappiin, ja silloin jää paha jälkeen. Ja tuossa on välillä nähtävissä liettualaisella tuosta läheltä, kun hän lähtee lyömään, niin lyönti menee niin kuin työntämiseksi, ja noin hänen kovat iskut tulee taas tuosta puolietäisyydeltä, mutta tässä lähellä tuntuu siltä, että Härmähäjy on tänään vahvempi. Nyt on kaukoetäisyys. No. Ja vasen koukku. Ja oikea. No nyt Haapoja näyttää, että sama mikä etäisyys on, niin kyllä se kaukaakin osuu. Joo. Kyllä. Joo, ja mutta oi. Nyt oli hyvä. Nyt oli kaksi lyöntiä, erittäin hienoja lyöntiä. Kovalöökainen on tämä sälli vastus. Otti haasteen vastaan. Pari kertaa teknisellä tyrmäyksellä on hävinnyt tämä Tarvidas, mutta muuten niin hyvä ja kestävä ottelija. Ja hänellä kanssa suurin osa tietysti pääsääntöisesti tappiot on tullut oman maan rajojen ulkopuolella. Ura alkoi voitokkaasti. Siinä meni pari ensimmäistä vuotta niin, että mies ei tappio karvasta kalkkia maistanut ollenkaan. Ennen kuin sitten BBC-liiton nuorten maailmanmestaruusottelussa, niin Kastanov hänet voitti pisteellä. Sen jälkeen voittoja ja tappioita tasaisesti, mutta lista ehdottomasti positiivisella kantilla 17 voitolla 9 tappiolla.